on minä Lumi ja mä oon huomannut, että te olette kattonut minun videota, on aika paljon vähän 25 katsomaan mun videota, että kun mä puhun englantia, te ette ikinä ymmärrä mitä mä puhun, so tänään me puhutaan suomea, kun tää aika paljon suomalaiset ihminen katsoo mun videota. So tänään mä oon puhuu, että minun kaverista, mun kaikki kavereita, missä mä asun, tai missä solussa, tai mun kaverit toisen kaverisolussa. Vaan ensiksi mä etsin mun hahmo, mitä hahmo minä voin olla, ja sitten mä voin kertoa oma juttuja. Hahmo. Tää on ihan aika paljon hienoja hahmoja, mä en tiedä mitä täytyy valitsee. Tämä. Se on ihan super kissa. Mä voin käyttää tätä hahmoa, jos mä en kuole. Se on ystäväinen. Tämä. Ai, mitä? Mitä ihmettä? OMG! Oh my god. Että mä haluan kertoa siitä, että... Anteeksi, mä avaan vähän hänelle. Mä haluan kertoa, että minun kaveristi... Kutsutaan hänen Vesimenuli, anteeksi, mä sanon virheeni. Että mä arvaan mitä tapahtui. Se Vesimenuli, että hän muuttaa sairaalaan. Ja mä oikeasti kuulin, että minun toinen kaveri sanoi, että hän joutui sairaalaan ja niillä viimeinen nähdä toisen, viimeinen tutustuu tai viimeinen näkee kavereita. Ja mä olin vähän huolissaan, miksi se muutti sairaalaan. Ja ehkä kun se Jessen äiti on kohta elossa enää, se ehkä kuolee kohta. Ja mä olin vähän huolissaan, miksi se muutti sairaalaan. Ehkä kun hän haluaa hoitaa ne perheet. Oi ihan harmitti aika kovasti. Anteeksi, mennä alusta. Anteeksi, kun mä yritin yhdistää mun nettiin mun peliin. Ja sitten se vaan ei toimii, se välillä pätki toi netti. Mun netti on välillä huono, mä en tiedä miksi. Se on silleen, kun mä yritän pelaa peleitä tai jotain tai netpeliä. Mun netti aina ei toimi, mä en tiedä miksi, vähän hassua. Se toimiikin ennenkin, mutta ehkä kun mulla on aika paljon devices tai ehkä kun mä laitan Bluetooth mun kuulekkeelle yhdessä niin koko ajan, tai mä kuulin musiikkia koko päivän, se johtuu siihen. Anteeksi, mä täytyy poossa siitä video, että mä sanoin, että mä vähän harmitti, että mun ihastusta muuttaa pois. Mä en tiedä, mä kuulin oikein, kun mun kaveri sanoi, että hän on viimeinen näkee Jesse, tai mulla on se oikein Mini Jesse, ja mistä syystä vaan sanoi hedelmä Mini. Ja sitten kun mä kuulin oikein, että hän on viime päivä näkee Jesse, niin mä harmitti aika kovasti, kun se muuttaa sairaalaan. Se oli hyvä kaveri, miksi täytyy muuttaa sairaalaan? Mä en tykkää, kun se muuttaa. Se oli hyvä kaveri, miksi täytyy tehdä mulle tälleen? Mä en halua mitään uusi lapsi, mä haluan Jesse. Mä haluan Jesse jäädä meidän kanssa forever, mutta ei onnistu vaan. Se on Jesse se poika. Se asuu Viikarissa. Se Viikaripaikka on joku poikien, mutta se on myöskin tyttöjen. Mä olin Viikarissa, mutta aina pojat on ihan sen en mä oo kertaa, mutta aika paljon pojat on vähän hulluksi mun kanssa. Tai liian levoton tyttöjen kanssa. Siis, tai mä veikkaan, jos tytöt asuu Viikarissa tai... Mä veikkaan. Siinä pojat vähän tulee hulluksi tyttöjen kanssa, siksi ei kannata asua Viikarissa. Mä en ymmärrä, mistä toi tyttö on sillä Viikarissa toi Tiina, mun kaveri. En mä oma ihastunut, mutta ei enää. Mä oon välillä ihasun helposti, mutta... Mä en oikeesti ymmärrä, että tyttö asuu Viikarissa, kun... Eikä se tyttö voi sitten tule mitään vahinkoita poikien kanssa. Kun ei oo kiva oikeesti, jos on Viikarinen, kun siellä on niin paljon poikia. Ajattele, jos sä menet poikien huoneeseen, jos sä seisot olkkarissa ja sitten poika yrittää koskea sua pahasti. Kun mä olin koulussa, menen sateenkaarilla, oh my god, mä vihaan mennä, mutta pakko mennä. Mä menin välitunnelle ja mun luokkakaveri koskee hänen toinen luokkakaveri. Ja mä tiedän, kun mä kuulin, kun se opettaja sanoi, ei saa koskea toiseita. Että se yritti koskea joku random tyyppi tai hänen random kaveri. Eikö se hän seksuaalis koskea toiseita ilman lupia? Kun ei saa tehdä tuolla, mä huomasin, kun se meni lähellä yritti koskea. Kun kenenkään ei saa koskea ilman lupaa. Mä en tiedä, mutta kun mä voin sanoa oikein, Anton Malvel, niitä aina vaan riitelevät toisia, niitä aina vaan haukkuutuu ja aina vaan poppas. Anteeksi, mä voin sanoa sitä sanaa, poppaa toisia ja aina ilkeä toisia. Mutta toi Anton on aina yksin, hän ei oo ohjaajan mukana. Se vähän hassuu, kun ohjaajat ei oo mukana. Ehkä kun se ei tarvi apua enemmän. Ehkä se ei tarvi apua.
Se ehkä ei tarvitse pois ihan itse. Ei tarvitse ollenkaan. Se ehkä on fiksua helpompi. Mua harmitti, kun mun ihastuspoika muuttaa pois. Se oli kiva tyyppi ja mä olin aina ystävä. Hän oli niin ystäväinen tyyppi. Ja se aina, koko ajan kun mä lähden pois kreikkuruokasalista, se aina morjastelee mun, se on ihan ystäväinen. Ja mä oon aina ollut ystäväni Jessen kanssa. Se aina nolottaa itse, mä en tiedä miksi aina nolottaa itse. Niin mäkin nolotan. Ja mä aina nolotan. Ai niin vittu. Eikä hittu, anteeksi. Anteeksi! Mä tiedän tämän kirosanoita, mutta mä oon aina huono muistiin. Mä oon tosi huono matikassa. Niin. Mitä täytyy sanoa, mä muistin? Mä oon aina huono muistin, jos mä sanon jotain tai mä näin jotain. Tämä ei vielä. Mut joo. Mä muistin, kun Jesse aina nolottaa itse. Väliin ihmiset nolottaa toisiin. Se on normaali, kun ihmiset nolottaa. Se on nolottaa. Se on ihan hassu, kun kaverit nolottaa toisiin. Mä muistin se aina nolottaa. Mä muistin se, että Jessen housut meni alas ja sitten se Terilana, ei mun vanha hoitaja sanoi, että varo, kaikki näkee sun poskarit. Anteeksi mä sanoin virhe, oliko se, en mä muista suomea, oliko se poskarit? En mä muista. Oliko se joku miehen boksarit? Joo oikein. Se on hyvä, mä en oo nähnyt, sillä mä en oo nähnyt, mutta hei, mitä se näkee. Se on tärkeä, kun pojalle pitkät boksarit ja meidän naisilla on pikkarit. Sinne näkee takapuoli helposti. En mä tarkoita teidän tyttöjä ahdistus olla, mä vaan sanoin, että se on hassua, kun se vähän hassua, kun pojat vähän hassua, kun se housu menee alle näkee boksarit. Mä naurittaa aika kovasti. Mä oon vähän huolissaan hänet, mutta mä tiedän, se eikä liity minuun eikä liity kenenkään. Mutta mä oon harmittu, kun se muuttaa sairaalaan. Mä veikkaan, että sairaala ei ole kiva paikka asua. Mä veikkaan, että sairaala tarjoaa ihan rumaa ja yökyttävää ruokaa ja haisee pahalle. Miksi Jesse oikeasti muuttaa sinne sairaalaan, kun sitä ei tee mitään, niin tämä tarjoaa pahaa ruokaa ja huono ruokaa, kun mä oon ihan pahalle. Se on oikeasti yökyttävää. Tai kuka haluaa oikeasti maistaa tätä ruokaa ja miksi kuka haluaa muuttaa sairaala? Sairaala ei ole terveinen ja se tarkoittaa joku lapsi, jos ne on vaikea asua perheen kanssa. Ja jos ne asuu vaikea perheen kanssa. Jos ne on jotain vaikeita riehua tai tekee väkivalta perheen kanssa tai yrittää tappaa perheitä tai jos menee kimpuperheeseen tai perheen, sitten sä joudut muuttaa sairaala. Miksi Jesse? Mulla on hyvä kaveri, mä en halua siellä muuttaa sinne sairaala. Se oli tosi hyvä ystäväinen kaveri, mulla se oli tosi tärkeä elämä mulle. Se oli aika paljon tärkeä elämä, mä en halua se Jesse muuttaa sinne sairaalaan, mä en halua, kun sit vähän pelkää, jos sit tekee pahaa Jesselle. Eikä onnekin harmitti, kun Jesse muuttaa sairaalaan. Niin mäkin harmitti aika kovasti. Mutta ehkä se on joku muu, mutta mä en halua lapsi muuttaa viikko. Mä haluan, kun Jesse jää sinne viikariin. Mutta sitten ei me Jesse täytyy olla, sitten Jesse täytyy jää, mitä tuo sitten olla sitten ajaa pyörää yhdessä ennen se Jesse lähtee. Mä keskityn mun Eemin kanssa mun poikasymän kanssa. Mä puhunut välillä, mut en mä voi olla lähellä toisia. Mä vähän loukkaantuin. Eikä Eemikään tykkää. Mä veikkaan meno ehkä kielto ehkä ikuiseksi. Emme ikinä ole yhdessä enää. Ei tarkoita mitä erottaa tarkoita. Meillä on vielä yhdessä, mut meillä on kielto ehkä vuoden. Tai yli vuoden meillä on kielto. En tiedä miten se kielto loppuu, mutta ei kukaan tiedä. Ei mikään tykkää siitä. Ei me myöskin loukkaantuu. Eikä ei mikään tykkää siitä, jos hän on, jos meidän molemmat kielto. Hänellä on aina suuri jättitoive minua, mutta jos me muutamme pois aikuisyhdessä, no se voi olla kiva. Mutta en mä tiedä, onnistuko mulle, kun jos mä muutan pois ensi vuonna kesällä. Se on totta, mä muutan pois. Mä pelkään, jos mä muutan pois. Kun sitten mä en ikinä näe Heimiä enää. Mä voin ehkä, jos mä ikinä muutan pois. Mä voin ehkä nähdä, jos mä ikinä muutan pois ensi vuonna kesällä. Mä voin ehkä tulla käymään koulupian ja näkee Eemi. Ja sitten mä näen, jos äiti jaksaa vie myös sinne mun koulupihalle ehkä koulun jälkeen sitten 3. Ei voi koulu loppu 2, mutta ehkä 3. Omisen jälkeen mun äiti voi vie mut sinne koulupihaan näkee Eemi mun poikaystävä. Ja äiti voi odottaa autoa minua. Sitten kun odottaa, jos ne lähtee sisään. Kyllä mä vieläkin nähdään toisia ensi vuonna, jos mä en ole vielä täällä ensi vuonna. Ei mitään hätää oo. Kyllä me vielä olla yhdessä. Jos mä ikinä muutan pois, mä vieläkin tulen käymään koulupihalla. Ei mitään syystä kieltää minut. Sitten tulla käymään koulupihalla. Olisi kivaa, jos Eemi ja minä muutamme pois yhdessä. Ja sitten, jos olisi kivaa,
Ei se haittaa, jos Eemi on eroinen näkö. Se vaihtaa, tai vaihtuu, niin se haittaa. Se olisi kiva, jos Eemi ja minä asumme yhdessä. Kun mä oon aina toive, jos Eemi on, jos mä oon aikuisia yhdessä. Mä asuu yhdessä ja me voidaan olla sama huone. Mä voimme olla huoneessa ja voin olla sitten antaa halia sängylle. Ja puristaa halia ja olla rakastuminen toisia. Mä ikinä jätä Eemi oikeesti sitten. Mä voin olla sängyllä. Ja sängyssä antaa toisia haleita ja... Ei pusella, ei mä tykkää pussaleja. Mutta mä tykkään haleita. Hali on ihan ok mulle. Kyllä Eemi ja olla vielä yhdessä. Ei kukaan muuta kieltä. Mutta meidän on se kieltä yhdessä koulupihalla. Mutta kyllä me vieläkin juttelemme toisin, mutta me saakin halata, mutta ei mitään muuta, ei voi tehdä mitään. En mä jaksa ajaa skateboard tai polkupyörä. En mä aina jaksa. Kyllä Eemi ja me ole vielä ihastumme toisia yhdessä. Mä en ikinä voi jättää hänet. Mä lupaan Eemin kanssa. Mä ikinä muutan pois ensi vuonna. Mä voin ehkä tulla käymään koulupihalle ja sanoa terveisillä Eemi ja voi mennä kävelee toisia koulupia ympäri. Tai ajaa pyörä yhdessä tai mennä metsälle yhdessä. Ja sen jälkeen, kun mä oon valmiita, mä lähden sitten pois. Sanon myöskin kun viime viikolla, että... Oliko se keskiviikkona? En mä muista, mutta oliko tiistain? Että mun kaveri Jami meni leikkiin munkaan. Ja meni keinomaan munkaan, kun ei Jami halua. Ei Jami tykkää, jos mä oon yksin. Kun kaverit ei voi jättää yksin ja sitten Jami tuli mukaan. Ja Jami tuli mukaan munkaan, meni keinomaan munkaan. Meni liukumäkeen, ei mitään romanttista tarkoita. Mä en oikein ymmärrä, missä aikuiset luulemme ihas, kun me ollaan vaan kavereita. Ei mitään muuta tarkoita. Kyllä minä ymmärrän, Jami on ihastunut tyttö. Se on oikein jankannut tyttöä monta kertaa. Mä en tiedä, mitä se ihastuisi. Ei ole vielä kertonut mulle. On se kertonut Eemille. Mä arvaan. Se on ehkä Lili. On se Lili ihan nätti kaunis tyttö. Se on söpöliini tyttö olemassa. Se on ihan nätti tyttö olemassa täällä Suomessa. Hän on aina nätti täällä olemassa täällä Suomessa. Hän on tosi kaunis tyttö. Se on nätti. Se on niin söpöliini tyttö. En mä ihastu hänen. Mä vaan sanon hänen, se on niin nätti. En mä voi ihastu joku tyttö on Jami yhdessä. Tai Jami yhdessä hänen. Mä voin tietenkään ihastu. Mä voin sanoa, se on niin nätti tyttö ja se on ihan kaunis. Se ihan sopii Jamille. On se tyttö ihan nätti. On se ihan söpö tyttö ja söpö silmä, söpö suu, söpö kasvo. Se ihan sopii Jamille. Amikka se Lili, mä kuulin, se Mimi on Lili. Mä aina kuulin, kun se hoitaja on sanonut Lili, se Mimi on nätti. Mutta en mä tiedä, onko se Lili ihasena Eemi. On se Eemi tien luokassa, mutta en mä ikinä nähnyt, onko Eemi ihasena. Se on mun kanssa Eemi. Eemi on kertonut, että se oli yllätys, se on ihan sama viikarissakin silloin. Eemi on ihastanut minua aika kauan. Ja se on ihan hyvä poikaystävä, kun se ihastuu ja se ikinä jättää, se on tärkeä. Jos täällä on olemassa maailmassa poikaystävä jättää tyttöystävä, tää uusi tyttö ihastunut. Mutta nyt mulla ei mitään asiaa oo ja sanotaan heippa ja nähdään sitten ensi kerrassa. Mä lisään videoita, heippa!